Moi kaikki ja tervetuloa seuraamaan meidän tallin esittelyvideota. Eli tosiaankin mun nimi on siis Anni ja mä omistan tän Rambon ratsastuskoulun yhdessä mun miehen kanssa. Ja tänään mä ajattelin esitellä tän koko meidän ratsastuskoulun, koska nää tilat on vähän muuttunut siitä edellisestä esittelyvideosta. Joten ajattelin nyt, että voisin tehdä tämmöisen koko tallin esittelyvideon. Täällä meidän tallilla on tänään ihan super paljon porukkaa. Täällä on oikein tämmöinen ruuhkapäivä, joten mun mielestä on kiva kuvata esittelyvideo silloin, kun melkeinpä kaikki tallilaiset on paikalla, niin näette vähän tämän tallin porukkaakin. Kohta, missä mä tällä hetkellä seison, on tässä ponitallin edustalla, ja tästä pääsee myös aika hyvin tuonne päätalliin. Ja tässä on myös toi lantala, ja mun takana on sitten toi tarha-alue sekä kenttä ja maneesi. Ja mä ajattelin, että me voitais esitellä päätalli vaikka ensin. Ja hei muuten, unohdin sanoa myös sen, että Vilma kuvaa tätä videota, joten Vilmaa, eli mun tytärtä, ei näy tän videon aikana täällä tallialueella puuhastelemassa. Tässä mun takana on tällainen koristelähde, joka menee näiden kävelypolkujen keskellä. Ja tuolla koristelähteen takana on sitten Juho ja Lotta leikittämässä meidän koiraa Nalaa. Tässä päätallin edustalla mun takana tuolla on meidän tallin toinen hoitopuomi ja toinen hoitopuomi on sitten tuolla ponitallin edustalla. Ja tässä päätallin edustalla olevalla hoitopuomilla ei ole tällä hetkellä ketään hevosta. Sitten tässä myös päätallin vieressä on meidän tallin lantala, puurula sekä heinäkatos. Mä voisin näyttää sen nyt myös tässä ennen kuin mennään päätalliin. Elikkäs tonne tosiaan kipataan kaikki lantakarsinoista ja tarhoista. Ja sit siinä on myös pari tuommoista naulakkoa, missä roikkuu talikkoa, lapioa ja harjaa, ja osa on nyt käytössä. Esimerkiksi meidän molemmat kottikärryt on nyt käytössä. Täältä seuraavasta osiosta löytyykin sitten puhdasta purua karsinoihin. Ja sitten tässä on heinäkatos, josta otetaan sitten hevosille tietenkin heinää. Täältä mun takaa avartuu sitten tää meidän tarha-alue, mutta me mennään nyt sinne päätalliin, eikä tonne tarhoille. Ja noi tarhat mä esittelen varmaan aika lailla viimeiseksi. Tässä päätallin oven vieressä on sitten tollanen kyltti, jossa sanotaan, että tupakointi kielletty, sekä sitten ihan toi päätallikyltti. Ja tästä ikkunasta näkee kauniin kassun. Tässä sitten teistä katsottuna vasemmalta pääsee tuonne päätallin sisälle, ja sitten tässä mun takana on pesupaikka, jossa tällä hetkellä Milla pesee varusteita. Täällä siis tosiaankin on Milla, ja Milla pesee tässä satulaa. Ja tuolla takana on kaikennäköisiä erilaisia pesuaineita ja saippuita. Ja sitten tässä maassa on satulasaippua sekä ämpäri, missä on vettä. Tästä me päästäänkin sitten päätalliin, mutta ekaisessa päätallin ovella on Paula. Ja Paula taluttaa Siriaa ja Siria on Hannover-tamma. Pääsellään heidät tästä meidän ohi, niin mennään tuonne talliin. Niin, päästiinhän me vihdoinkin tänne päätalliin. Ja heti ovesta kun tullaan, niin oikealla on tämmönen taulu, jossa on hevosen kavion rakenne ja sitten hevosen rakenne. Ja tästä voi sitten katsoa, jos kiinnostaa. Ja sitten tässä pidemmällä on maneesin varauslista ja sitten joku todella vanha tarhajärjestyslista. Ja tässä on itse asiassa Tibet ja Roxannakin, ja ne ei ole siis enää edes täällä meidän tallilla, niin kuin ei Candykään. Täältä sitten tää päätalli haarautuu yhteen pitkään käytävään, ja tässä kun mennään täältä ovelta oikealle, niin tässä on heti tämmönen hoitopaikka, ja tässä hoitopaikalla on tällä hetkellä Nita. Nita on tosiaankin siis andalusialaistamma, ja Nitaa tässä kengittää Seppo, ja Nitalle antaa porkkanaa Oona. Täällä meidän päätallissa ei ole tällä hetkellä karsinoissa kuin vaan kaksi hevosta, koska kaikki hevoset on nyt ulkona tälleen päivisin tai sitten tunnilla, joten täällä päätallissa ei ole silleen hirveästi esiteltävää, mutta mä näytän kuitenkin kaikki karsinat. Noin, tästä löytyy tallin eka karsina, ja tää karsina kuuluu tosiaankin Silverille, ja tää on siis heti tässä kun ovestullaan niin oikealla, ja Silver on tällä hetkellä tuolla maneesissa, ja Silver on tosiaankin Tennessee Walker Ori. Me
meidän tallin kaikkien heppojen karsinoissa on tosiaan tietysti vesiautomaatti sekä sitten heinäverkko, paitsi uudessa pihatallissa ei ole hepoilla heinäverkkoja. Näissä kaikissa ovissa on tuollainen irrotettava nimikyltti, että esimerkiksi jos jonkun karsina vaihtuu, niin on helppo sitten vaan siirtää tuota nimikylttiä ja sitten tietysti loimiteline ja hevosen loimi. Silverin vieressä asuu sitten Rölli ja Rölli on Mustang Ori ja Rölli on tällä hetkellä, täytyy oikein miettiä, mutta siis joo, Rölli on tarhassa tosiaan. Ja sitten tässä on myös Röllin loimi. Tässä nurkkakarsinassa asustelee Star ja Star on Gamargu Ori ja tässä on sitten Starin ruskea loimi ja Starin näette ihan pian, se on tuolla päätallin toisella puolella tällä hetkellä. Täällä tallin päädyssä on tällainen naulakko, jossa ei ole tällä hetkellä oikeastaan mitään, paitsi yksi pyyhe. Ja sitten täällä on tommonen harja. Ja sitten tässä on omenoita, sekä tuossa ämpärissä on porkkanoita sekä jotain juureksia. Starin karsinaa vastapäätä asustelee Nita. Ja Nita on tosiaan tapaisti tuossa käytävällä hetki sitten. Ja tässä on sitten Niton ihan supernätin värinen loimi. Nitan vieressä on sitten Pompulan karsina ja Pompulan lipitsatamma. Ja Pompula on nyt tuolla kentällä esteenvalmennuksessa. Ja tässä Pompulan karsinaan harjailee Puru ja Hanna. Ja Hanna on tosiaankin siis tallityöntekijä. Seuraavaksi on sitten Rosen karsina ja Rose on Englannin täysivertistamma ja Rose on nyt tuolla tarhassa. Rosen vieressä on Donnan karsina ja Donna on Hannover-tamma ja Donna on nyt tuolla... Missä se on? Niin juu, Donna on myös menossa sinne valmennuksen kentälle. Tässä käytävällä on tällä hetkellä Grisella ja Grisella taluttaa Staria ja Starin karsinan näitte hetki sitten. Tästä karsinasta meiltä löytyy sitten Nikita. Ja Nikita on siis Knapstrup-tamma. Tää Nikitan viereinen karsina kuuluu Sheralle ja Shera on Tinker-tamma. Ja Shera on tällä hetkellä tuolla Maneesissa. Ja tässä on Mimmi siivoamassa just Sheran karsinaa. Ja tammapuolen vikassa karsinassa asuu Siria ja Sirian tapasitte tuolla päätallin ovella. Tässä Siria vastapäissä karsinassa asustelee Rocky ja Rocky on Quarter Ori ja Rocky on nyt tuolla kentällä. Rockin viereissä karsinassa asuu Kristo ja Kristo on Andalusialais Ori ja Kristo on nyt tuolla tarhassa ja tästä Kriston ikkunasta näkee tonne Lantala purulakatokseen. Täällä päätallin viimeisessä karsinassa tapaamme Kassun ja Kassu on tällainen Lipitsaruuna, tällainen todella taitava vanha herra. Vielä Kassun loimi sekä sen riimu ja riimun naru. Noin, nyt on päätalli esitelty ja seuraavaksi suunnataan tonne varustehuoneelle päin. No niin, nyt mä seison tässä varustehuoneen edustalla ja tässä on myös tää politalli samassa rakennuksessa ja sitten tää politallin hoitopuomi. Ja mä ajattelin, että ennen kuin menen tuonne varustehuoneeseen, niin mä voisin esitellä teille tän hoitopuomin ja sen edustalla olevat hevoset ja ihmiset. Ihan ekaksi tässä vasemmalla on Junior ja Junior on risteytysponi Ruuna ja Junioria tässä harjaa Erika. Tässä meillä on Felix ja Felix on Norjan vuonohevos Ori ja Felix on meidän tallin suosituin hevonen Japoni ja jokainen teistä varmaan tuntee Felixin, koska se on niin usein meidän videoilla myöskin. Ja tässä tosiaankin Felixia hoitaa Olivia ja Olivia on Erikan kaksoissisko. Mutta nyt suunnataan kohti varustehuonetta ja tässä varustehuoneen ovella on Minna viemässä just satulaa varmaankin Juniorille. Ja joo, mennään vaan peremmälle. Tässä seinällä on vielä tommonen tallentava kameravalvontakyltti ja sitten sen yläpuolella lukee, että
varustehuone. Ja täällä varustehuoneessa säilytään myös sitten tietenkin rehuja. Ovesta kun tullaan, niin tässä on heti tää suojalaari. Ja suojalaarin edustalla seisoo Annika. Tässä suojalaarin vieressä on roskis sekä sitten ensiapukaappi. Ja tuolla ensiapukaapissa on kaikennäköisiä putiloita ja rasvoja ja siteitä. Sitten tässä on tämmöisiä rehukippoja. Ja tässä on nytten kauraa sekä sitten lesettä. Ja näiden yläpuolella on ruokalistat. Ja niin kuin näitä näkin on vähän vanhat, koska tuossa on vielä Candyn nimi. Ja Candy ei siis enää ole meidän tallilla. Ja täällä sitten Storm, niin Stormkaan ei ole enää meidän tallilla. Sitten tässä on meidän tallin toinen eläinlääkäri Mika. Ja täällä on Tiina, ja Tiina on sitten toinen eläinlääkärimme. Se on lavuaari, jossa voi pestä kuolaimia tai sitten ihan niinku turvottaa ruokia. Siinä on heppanamipussia, rehuämpäreitä, sitten on suolakivi, pari sekoituslusikkaa ja täällä ylhäällä on yrttejä sekä sitten tuommoista hevosen pellettiä. Täällä nurkassa on sitten taas tämmöiset siniset ruokipat ja tässä on siis jokaiselle tallin hevoselle oma. Tässä on tää iso rehulaari. Siellä on tosiaan vehnäläisettä, ruusumariaa ja kauraa. Ja sitten siinä on taas noita rehulistoja. Ja Tibet siellä taas ylimääräisenä. Pitäisi laittaa Nitan nimi siihen. Pellavarohe, elektrolyytti ja lisäyrtti on tämmöisissä lasipurkeissa. Sitten tässä on tällainen naulakko, jossa on pyyheitä. Ja näköjään tommonen, mikä toi on, länenratsutus, tommonen lasso. Tai tällainen. Ja sitten täällä ylhäällä on taas tommosia yrttipurkkeja. Sitä löytyy harjapakkeja, joista osa on nyt käytössä. Sitten on ratsastusloimi, satulahuopia ja tuolla ylhäällä on Sepon toi kengityspakki. Minkä takia se on täällä, kun Seppo on ihan eri paikassa? Tässä keskellä on vielä tää sohvaryhmä. Tässä on mun tietokone, tuntilistat ja heppanamia ja näköjään jonkun puhelinkin tuossa pöydällä. Ja tässä saa sitten oleskella. On ihanat tallikissan pennut. Ja toi pitkä seinä on pyhitetty sitten satuloille ja suitsille, joista suurin osa on nyt käytössä. Tässä missä oli ennen toi suojalaari, on nyt kaksi tämmöstä hyllyä. Ja tässä päällä on eläinlääkärin pakki, sitten tommonen vähän rikkoutunut riimu, joka pitäisi korjata. Raippateellinen ja sitten täällä kaapissa on valjaat. Eli siellä on tommoset vanhat ajovaljaat, joita ei nyt oikeastaan edes käytä, niin sen takia ne on siellä. Mut joo, tässä oli tää varustehuone kautta rehuhuone, ja seuraavaksi voitais sitten suunnata tonne ponitalleille päin. Ponitalli sijaitsi tosiaan ihan tässä samassa rakennuksessa kuin toi varustehuonekin, ja ponitallissa on 6 karsinaa, ja voitais nyt mennä sinne. Ihan ekaksi tässä on Shetanin karsina, ja Shetan on Felponi Tamma, ja Shetan on myös yksi tuntilaisten lemppari, tämmönen aika tulinen poni. Seuraavaksi tässä on mun takana Juniorin karsina, ja Junior oli tuolla hoitopaikalla, ja sitten tässä käytävällä on Emmi, ja Emmi taluttaa Mandyä, ja Mandy on Dartmoorin poni Tamma. Täällä onkin sitten toi Mandyn karsina, ja täällä tallin päädyssä on sitten tommonen satulatilinen, jossa on satula ja suitset. Mandyn vastapäinen karsina kuuluu Nipsulle, ja Nipsu on Dartmoorin poni Ori, ja Nipsu on nyt tuolla tarhoilla. Nipsun vieressä asuu Felix, ja Felix oli tuolla hoitopaikalla. Ponitallin vikassa karsinassa asuu Cash, ja Cash on Felponi Ori, ja Cash on tämmönen ihana pikku vekkuliponi. Kun tuolta ponitallilta jatketaan suoraan eteenpäin, niin päästään tällaiselle pitkälle polulle, josta pääsee sitten kentälle ja maneesiin. Ja ihan ekaksi tässä on kuitenkin nämä estekalustot, ja voisin näyttää ne nytten tässä ensin. Eli tässä on puomia, ja sitten on näitä estetolppia, ja tuolla takana on vielä tommosia punaisia puomia lisää. Ja aika suuri osa näistä esteistä on nyt tuolla kentällä käytössä, ja kentälle mennään sitten seuraavaksi.
Elikkä tässä meidän tallin kentän portilla on tällä hetkellä Donna menossa ja Donnan karsina oli päätallissa ja hän oli siis Hannover Tamma ja Donnalla ratsastaa Jemina. Tässä kentän portin vieressä on sitten kaksi tämmöistä ämpäriä, missä toisessa on hiekkaa ja toiseensa sitten kertaa lannat kentältä ja tuolla takana on lapio ja talikko. Ja tässä portilla kun katsoo, niin kenttä näyttää tältä ja täällä on tosiaan menossa siis estevalmennus. Tässä näemme sitten Pompulan ja Pompula on Lipitstamma ja Pompulan karsina oli siellä päätallissa ja Pompulan ratsastaa Elina. Täällä kentällä valmennusta pitää tosiaankin siis Teemu ja Teemu on myös ratsastuksen opettajan lisäksi mun aviomies. Ja täällä tapaamme Rokin ja Rokin karsina oli myöskin päätallissa. Roki on siis Quarter Ori ja Rokilla ratsastaa Siiri. Ja täällä kentällä tuntilaiset hyppäsivät siis vähän ehkä vähän tämmösiä erikoisesteitä ja sitten oli täällä pari tommosta normiestettäkin. Ja täällä kentän maneesipäädyssä on myös tämmönen yksi peili. Kun jatketaan kentältä eteenpäin, niin tuolla takana näkyy maneesin ovi sekä sitten portaat kahvioon ja vähän tuota valkoista pihattotallia. Sitä oikealta puolelta avartuu sitten näkymä tonne tarhoille. Mutta tosiaan, tässä polulla on tällä hetkellä tämmönen pieni kärryvaljakko. Eli tässä on tosiaankin siis Rambo, meidän tallin nimikkoponi, ja Rambo on Setlannin poni Ruuna. Ja Ramboa tässä ajaa Riikka. Ja vaikka Rambo on jo aika vanha, niin sitä pitää silti tietenkin liikuttaa, jotta sen lihakset pysyy hyvässä kunnossa, niin tää kärryily on oikein mainio keino siihen liikuntaan. Seuraavaksi me suunnataan tonne maneesille, mut ensin tuossa takana oikealla, tai teistä katsotuna vasemmalla, on toi ratsastuskoulu Rambo kyltti. Ja joo, siinä ei nyt ole mitään ihmeellistä. Eli maneissa on tällä hetkellä menossa lännen ratsastustunti ja tuossa ovessa on toi E-kirjan sen takia, koska me ei saatu sitä muuten oikealle kohdalle, niin se piti laittaa tuohon oveen sen takia. Tämä meidän maneesi on tosiaan koltaan 30x60 metriä, kun sitten taas toi meidän tallin kenttä on 30x50 metriä. Eli tämä maneesi ei ole mikään hirveän iso, mutta ihan sopivan kokoinen meille. Ja kun katsotte tonne ylös, niin saatatte nähdä noin maneesikahvion ikkunat tuolla ja sieltä pystyy siis seurailemaan sitten tuntia lämpimästä. Täällä maneesissa on meidän tallin uusi valmentaja Jenna pitämässä lännenratsastusvalmennusta. Ja Jenna siis pitää kouluvalkkoja ja sitten näitä lännenratsastusvalkkoja. Ja joo, niin mä voisin esitellä noi hevoset, ketkä täällä on. Eli tässä meillä on Shera ja Shera on Tinker Tamma ja Sheran karsina oli tuolla päätallissa. Ja Sheralla ratsastaa Roosa. Tässä tapaatte nyt Jennan. Ja tosiaankin Jenna ja Teemua tulee näkymään nyt tästä lähin videolla vähän enemmän. Ja joo, Jenna on tässä tämmönen huippuvalmentaja. Täällä meillä onkin sitten Silver. Ja Silver on Tennessee Walker Ori. Ja Silverin karsina oli myös siellä päätallissa. Ja Silverillä ratsastaa Pertti. Seuraavaksi tässä maneesin edustalla on meidän tallin puput ja voisin näyttää ne nytten. Eli täällä on kaikki puput, niillä on vähän tommosta sammalta tuolla ja ruohoa ja tässä on sitten Susanna pitelemässä yhtä pupun poikasta. Ja niillä on heinää tommosessa, mikä toi on, tommonen, joku tommonen juttu. Sitten on vettä ja ruoka-aste, jos ei nyt ole ruokaa. Tästä mun takaa pääsee noita portata pitkin sitten tonne kahvioon. Ja toi valkoinen rakennus tuolla on uusi pihatatalli, joka näkyi viime videossa, missä me sitten rakennettiin se. Mutta mennään nyt tonne kahvioon. Täältä ylhäältä nähdäänkin sitten ihan koko talli.
mutta ei kai siinä. Mennään nyt tonne kahvioon. Tää kahvio on meidän tallin tämmönen hengailupaikka. Ja sitten täällä tietysti katsotaan tunteja. Ja täällä on myös kioski, jossa saa ostaa sitten vähän kaikkea syötävää. Tässä on sohva, tekotakka sekä sitten tuolla noja tuoli. Sitten tässä on tämmönen pitkä pöytä, jonka äärellä on tuoleja. Ja siitä voi sitten katsoa tonne maneesiin. Tässä pöydän ääressä istuu Peppiina sekä Camilla syömässä pizzaa ja katsomassa länkkätuntia. Ja täällä on ponituntien pitäjä Milena tilaamassa ruokaa. Ja mun sisko Matilda tuolla takana pyörittää tätä kahviota. Noniin, tällainen tää kahvio nyt sitten oli. Kun tuolta portalta tullaan, niin tässä niiden vieressä on tää uusi pihattotalli ja nyt me esitellään se. Eli tässä on tosiaankin prinssin karsina ja prinssi on englannin täysiveris ori ja prinssiä siellä harjaa mun sisko Mia. Ja Mia on tosiaan siis Matildan kaksoissisko. Prinssin vieressä on Dianan karsina ja Dianan varsan Dexterin ja ne on nyt molemmat tuolla tarhassa ja näette heidät pian. Dianalle ja Dexterillä on tosiaan siis meidän tallin kaikista isoin karsina tietysti, koska tää on niinku varsomiskarsina. Ja tässä Dianan ja Dexterin karsinasta näkee sitten tonne ponipihaton puolelle, jonka mä esittelen hetken päästä, mutta tässä nyt ainakin näette, että siellä Henna siivoaa tota pihattoa just tällä hetkellä. Ovet toimii siis tosiaan liuuttamalla. Sitten ollaan taas täällä ulkona ja tässä on tämmönen yksi hoitopaikka. Ja sitten tässä maassa on tämmönen pieni ramppijuttu, jonka avulla sitten saa kottarit noihin karsinoihin, koska noiden karsinoiden tuossa alussa on tommonen niinku kynnys. Elikkä tuolta se sitten näyttää. Ja tästä ikkunasta näkee sitten tuonne ponipihaton puolelle. No niin, nyt mä seison tässä pihattotallin nurkalla, eli pihattotalli on tässä mun oikealla puolella, teistä katsottuna vasemmalla puolella. Ja oikealla puolella tuolla kaukana on kenttä, ja tässä mun takana on nyt tää tarha-alue. Ihan ekas tässä mun takana on nyt tää ponipihattotarha, ja joo, mennään vaikka sinne ekaksi. Tässä on tosiaankin siis Amu, ja Amu on Islannin hevostamma. Ja me pidetään tätä silti niinku ponipihattona, koska Amu on sekä korkeudeltaan ponikokonen. Tää pihattotarha on siis ainoa tarha, missä on heinäverkko, ja se on ihan vain sen takia, jotta Amulle ja Rambolla kestäisi kauemmin sitten yöllä syödä noita heiniä. Ja tosiaan Rambo, minkä näitte hetki sitten, niin Rambo myöskin asuu tässä ponipihatossa. Taroissa on tietysti myös vesikippa, ja sitten niiden ympärillä on tommonen rengas, jotta hevoset ei saa kaadettua niitä. Täällä on sitten kottikärryt sekä kulkuväylä tonne sisälle pihattoon. Ja Henna täällä siivoaa pihattoa. Ja tänne pihattoon Rambo ja Amu pääsee sitten ihan silloin, kun ne itse haluaa. Tuota ponipihattoa vastapäätä on sitten yksi tarha taskin. Ja tässä on ensin tämmönen kyltti, jossa lukee Please don't feed the horses. Ja suomeksi siis, että älä ruoki hevosia, kiitos. Ja täällä tallilla kyllä on pari semmoista henkilöä, jotka antaa hevosille herkkuja, mutta he on saanut luvan siihen, että ei mitenkään niinku rikossääntöjä. Ja tuntilaiset saa siis tietenkin antaa hevosille herkkuja, mutta jos tän tulee jotain niinku vieraat silleen kattelemaan heppoja ja silittelemään, niin sitten he eivät saa antaa hevosille herkkuja, koska ei välttämättä kaikki tiedä, että hevoset ei saa syödä kuin esimerkiksi kuivaa leipää, niin se on semmoinen niinku varatoimenpide. Mut joo tosiaan, tässä tarhassa asustelee, siis tarhaa tällä hetkellä Rose, ja Rose on englannin täysiveristamma, ja Rosen karsina oli päätallissa, ja Rose on nyt niin kiinnostunut tuosta Dianasta ja Dexteristä, jotka on tuossa vieressä tarhassa, että hän ei edes pysty tulemaan katsomaan meitä. Eli tosiaankin siis Rosen vieressä tarhassa on tällä hetkellä Diana ja sen varsa Dexter. Ja he ovat kyllä sellaisia söpöläisiä molemmat.
Dianan ja Dexterin viereiseen tarhaan, joka on vika näistä NS-keskitarhoista, niin sinne on menossa tällä hetkellä Nipsu tässä. Ja Nipsu on tosiaan siis Dartmoorin poniori, ja se asuu tuolla ponitallissa, ja Nipsua tässä taluttaa Mette. Ja tässä kylässä on tosiaan siis Rimkoku, niin kuin noissa muissa tarhoissa, mutta se on irronnut, niin se odottaa tossa nyt, että me laitetaan sitä takas kiinni. Sitten hypätäänkin tänne toiselle puolelle, eli tässä tarhassa, mikä on tuon ponipihaton vieressä, tarhaa tällä hetkellä Kristo, ja Kristo on siis andalusialaisori, ja sen karsina oli päätallissa. Ja seuraavaksi viimeinen juttu, minkä mä aion tänään esitellä, on toi viimeinen tarha. Eli tässä tuon lantalapurulla heinäkatoksen vieressä on vikatarha, jossa tarhaa tällä hetkellä Rölli, ja Rölli on mustan ori, ja sen karsina oli päätallissa. No niin, nyt on koko tallialue esitelty, ja te näette vielä tämän tallialueen yläilmoista, mutta mulle ei ole tähän nyt enää mitään muuta sanottavaa, joten kiitos kun katsoit videon, ja toivottavasti pidit videosta, ja kommentoi muuten alas, jos tulee jotain kysyttävää, ja me vastaillaan siellä sitten mahdollisimman moneen. Joten, ei kai siinä, me nähdään ensi videon parissa, moikkaa!